Muuten kaikki on 5/5. Kiva paskanta. Pissakin tulee vittu. Vittu saa kyllä vittu. Kohtajataan nukkumaan. Mistä tätä paskaa tulee vittu? En tiedä. Mistä tätä tulee sanoa? Olo hirveen lämmönen vittu taas. Herättä. Ei vittu. Mä käsin jo tuon munnen tässä suolen tyhjä. Ei se vittu tyhjä millään. Mitä se on nyt perseeseen? Ai. Joo. Jotain tulee vittu. Jotain. Ai. Mä en tunnele niin. Paskan tämä on kivaa. Kohta nukkumaan. Että kaikille yötä kaikille.